Tässä oli nämä kasvavat nuoret sitten täällä maalitelineellä lupasivat vetästä sen armian tannin, että tahton olla tulla kovitella. Merkkiä ei haittaa. Toki valukin on vähän nopea, mutta eihän se haittaa. Se yrittää kavereita myös testaamaan koejuoksia tässä vaiheessa viimeisenä. Katsotaan se nyt sitten, kun koirat on siellä vieheellä, niin tämä totuus on se, että koirien pitää osoittaa kiinnostusta myös vieheeseen. Kyllä se kiinnostaa. 3-3-7-7 oli Salukille aika. 3-5-2, eli ensimmäinen porsoin ja sitten koijuoksikoira 3-6-1. Oliko läpeensä? Tämä porsoin koijuoksu hyväksyttiin ja nyt kun katselen, niin silloin on lappu täys.